Oppitunti 1. Valmistautuminen oppitunnille. Huolehdin siitä, että pukeudun tunnille asianmukaisesti. Hyvä idea. Mitä aiot pukea päällesi? Mietin mukavien vaatteiden pukemista. Mukavuus on tärkeää, varsinkin jos liikumme paljon. Juuri niin. Kuinka kauan kukin kurssi yleensä kestää? Uskon, että jokainen sessio kestää noin tunnin. Kuulostaa ihan hallittavalta. Toivottavasti se on mukaansa tempaavaa. Olen varma, että se tulee olemaan. Ohjaajalla on hyvät arvostelut. Oletteko tarkistaneet, mitä materiaaleja meidän täytyy tuoda? Kyllä. Meidän pitäisi ottaa mukaan muistikirjat ja kynät. Hyvää pohdintaa. Rakastan muistiinpanojen tekemistä tunneilla. Minä myös. Se auttaa vahvistamaan oppimaamme. Mietin, onko siellä mitään ryhmäaktiviteetteja. Toivottavasti. Ne voivat olla todella hauskoja. Kyllä. Se on loistava tapa tavata uusia ihmisiä. Juuri niin. Verkostoituminen voi johtaa uusiin ystävyyssuhteisiin. Odotan innolla tätä kurssia. Minä myös. Käyttäkäämme tämä tilaisuus hyväksemme. Yhdessä voimme oppia ja kasvaa tästä kokemuksesta. Oppitunti 2. Haasteiden voittaminen. Tuntuu, ettei tästä umpikujasta ole mitään tehtävissä selvitäkseni. Ymmärrän tuon tunteen. Se voi olla välillä todella lannistavaa. Vuoden 1990 lopulla kohtasin monia esteitä. Mitä tapahtui tuona aikana? Minulla oli vaikeuksia löytää jalansijaa urallani. Se voi olla uskomattoman turhauttavaa. Haitko apua? Tein niin, mutta minusta tuntui, ettei kukaan ymmärtänyt tilannettani. Joskus oikean tuen löytäminen vie aikaa. Niin, ja tunsin itseni ahdistuneeksi kaikesta. On täysin normaalia tuntea niin. Miten selviydyit, kun kohtasit vaikeita aikoja? Keskityin pieniin askeliin suuremman kuvan sijaan. Se on viisasta. Pienillä askeleilla voi saada aikaan merkittävää edistystä. Kyllä. Pienten voittojen juhliminen voi kohottaa mielialaasi. En ole koskaan ajatellut sitä sillä tavalla. Se on järkevää. Muista, et ole tässä yksin. Kiitos kannustuksestasi. Se todella merkitsee paljon. Yhdessä voimme jakaa kokemuksiamme ja oppia toisiltamme. Arvostan sitä. Tuetaan toisiamme eteenpäin. Oppitunti 3. Historiallisten maamerkkien tutkiminen. Oletko koskaan kävellyt Kaarlensillan yli? En ole, mutta kuulostaa kiehtovalta. Niin todellakin. Kaupungin näkymät ovat henkeä salpaavat. Voin kuvitella. Mitä muuta sillalta voi nähdä? Voit nähdä kauniita patsaita ja alla virtaavan joen. Kuulostaa lumoavalta. Rakastan historiallisia maamerkkejä.
Jokaisen sillan patsaan takana on monia tarinoita. Haluaisin kuulla noita tarinoita. Voin kertoa mielenkiintoisia faktoja kävelyn aikana. Ole hyvä ja tee se. Nautin historian oppimisesta samalla kun tutkimme aluetta. Tiesitkö, että silta on peräisin 1300-luvulta? Todellako? Se on uskomatonta. Sen on täytynyt olla todistanut niin paljon historiaa. Kyllä. Se on ollut elintärkeä yhteys joen yli. Arvostan paikkoja, joilla on niin paljon merkitystä. Minä myös. Se tuo syvyyttä matkoillemme. Otan ehdottomasti paljon kuvia muistoksi tästä kokemuksesta. Loistava idea. Maisemat ovat täydelliset kuvien ottamiseen. Kävelään sillan yli ja nautitaan siitä kaikesta. Kyllä. Olen innoissani voidessani jakaa tämän hetken kanssasi. Oppitunti 4. Ehdotusten arviointi. Mielestäni meidän pitäisi sisällyttää suunnitelmaamme myös enemmän yksityiskohtia. Olen samaa mieltä. Tarkat tiedot voivat selkeyttää asioita sidosryhmien näkökulmasta. Juuri niin. Se osoittaa, että olemme ajatelleet kaiken loppuun asti. Kaiken kaikkiaan mielestäni ihan pätevä ehdotus. Kyllä. Ydinajat ovat vahvoja ja hyvin tutkittuja. Mitä mieltä olet budjettiosiosta? Mielestäni se on realistista, mutta saatamme haluta perustella joitakin kustannuksia. Hyvä pointti. Selkeät perustelut voivat rakentaa luottamusta. Pitäisikö meidän ottaa huomioon myös mahdolliset riskit ja niiden lieventämisstrategiat? Ehdottomasti. Se osoittaa kaukonäköisyyttämme ja valmiuttamme. Tykkään ideasta. Se saa meidät näyttämään ammattimaisemmilta. Lisäksi se osoittaa, että olemme proaktiivisia lähestymistavassamme. Entä aikataulu? Onko se toteuttamiskelpoinen? Uskon niin, mutta meidän pitäisi antaa jonkin verran puskuria. Se olisi viisasta. Odottamattomia viivästyksiä voi esiintyä. Olen iloinen, että olemme tästä asiasta samalla sivulla. Yhteistyö tekee tästä prosessista sujuvamman ja tehokkaamman. Olen innoissani voidessani esitellä tämän ehdotuksen tiimille. Minä myös. Yhdessä voimme tehdä upean vaikutuksen. Oppitunti 5. Teknologian ostaminen. Olen vaikuttunut tämän myymälän asusteiden saatavuudesta. Kyllä, heillä on laaja valikoima lisävarusteita jokaiseen laitteeseen. Huomasin, että he tarjoavat koteloita, latureita ja näytön suojaimia. Juuri niin. On mahtavaa nähdä kaikki saman katon alla. Oletko miettinyt, mitä lisävarusteita tarvitset? Olen miettimässä uuden suojakuoren ostamista puhelimelleni. Se on fiksu valinta. Hyvä suojakuori voi suojata laitettasi. Entä sinä? Etsitkö jotain tiettyä? Tarvitsen langattoman laturin. Se on niin kätevä. Nuo ovat fantastisia. Ei enää sotkuisia johtoja. Tykkään ajatuksesta,
että kaikki on järjestyksessä ja siistiä. Ja huomasitko heidän asiakastuen? Kyllä. Henkilökunta vaikuttaa erittäin asiantuntevalta ja ystävälliseltä. Sillä on iso merkitys ostoa tehdessä. Olen samaa mieltä. Tuen saaminen voi auttaa myöhemmin mahdollisten kysymysten kanssa. Lisäksi ne voivat opastaa meitä löytämään parhaat tuotteet tarpeisiimme. Pitäisikö meidän kysyä heiltä suosituksia? Ehdottomasti. Asiantuntijamielipiteitä on aina hyvä kuulla. Odotan innolla, mitä he meille ehdottavat. Oppitunti 6. Yksin matkustaminen. Tulet rakastamaan sitä. Matkustaminen voi olla todella jännittävä seikkailu. Olen samaa mieltä. Onko sinulla kuitenkin huolenaiheita yksin matkustamisesta? Minulla on muutamia ajatuksia. Turvallisuus on aina etusijalla. Se on aiheellinen huolenaihe. Mitä turvatoimia harkitset? Aion yöpyä hyvin arvioiduissa majoituspaikoissa ja pitää omaisuuteni turvassa. Se on fiksua. Kohteen tutkiminen etukäteen auttaa myös. Kyllä. Paikallisten tapojen tunteminen voi parantaa kokemusta. Oletko miettinyt, miten tapaat ihmisiä matkustaessasi? Olen. Saattaisin liittyä ryhmämatkoille tai osallistua paikallisiin tapahtumiin. Loistava idea. Se voi tehdä yksin matkustamisesta vähemmän yksinäistä. Juuri niin. Uusiin ihmisiin tutustuminen voi johtaa ihaniin ystävyyssuhteisiin. Onko tiettyjä paikkoja, joissa haluat käydä? Haluan kovasti tutustua historiallisiin kohteisiin ja paikallisiin ruokakulttuureihin. Kuulostaa upealta. Ruoka on niin tärkeä osa kulttuuria. Olen samaa mieltä. Haluan kokeilla kaikkea katuruoasta hienostuneeseen ruokailuun. Muista vain olla tietoinen ympäristöstäsi. Ehdottomasti. Luotan aina vaistoihini. Tulet viettämään fantastista aikaa, olen siitä varma. Kiitos. Kannustuksesi merkitsee paljon. Suunnitellaan lisää seikkailuja yhdessä. Oppitunti 7. Kaupungissa navigointi. Kiitos ohjeista. Minne me nyt menemme? Henkilö käski kävellä suoraan eteenpäin 3 korttelia. Kuulostaa helpolta. Kyllä minä siitä selviän. Kyllä, ja sitten meidän täytyy kääntyä vasemmalle liikennevaloissa. Selvä. Pidän silmäni auki liikennevalojen varalta. Kuinka pitkälle meidän täytyy mennä vasemmalle kääntymisen jälkeen? He mainitsivat menevänsä suoraan vielä 2 korttelia. Täydellistä. Kuulostaa suoraviivaiselta. Mietin, onko matkan varrella mielenkiintoisia kauppoja. Toivottavasti. Voimme tutkia aluetta hieman ennen illallista. Kyllä. Pieni soppailu olisi hauskaa. Luuletko, että meillä on aikaa? Uskon niin. Kunhan emme anna ajatustemme hajaantua liikaa. Se on aina mahdollista, kun olen lähellä. Pidän sinut keskittyneenä.
Ei heräteostoksia, ainakaan liikaa. Arvostan omistautumistasi. Aloitetaan kävely. Selvä. Suoraan eteenpäin 3 korttelin matka. Seikkailu odottaa meitä, ja niin odottaa myös herkullinen ruoka. En malta odottaa, että näen mitä kaikkea matkan varrella löydämmekään. Oppitunti 8. Luottamuksesta keskusteleminen. Arvostan, että jaoit ajatuksesi. Se merkitsee minulle paljon. Olen iloinen kuullessani tuon. Avoin kommunikaatio on välttämätöntä. Hei! Oletko koskaan huolissasi luottamusongelmista parisuhteessa? Kyllä, joskus teen niin. Luottamus on niin hauras asia. Olen samaa mieltä. Kun se on kerran rikki, sitä voi olla vaikea korjata. Juuri niin. Sen uudelleenrakentaminen vaatii aikaa ja vaivaa. Mikä mielestäsi aiheuttaa eniten luottamusongelmia? Uskon, että menneet kokemukset usein vaikuttavat kykyymme luottaa. Se on järkevää. Ihmiset voivat kantaa taakkansa mukanaan uusiin ihmissuhteisiin. Kyllä. Se voi luoda esteitä, jotka haittaavat yhteydenpitoa. Miten mielestäsi voimme voittaa nuo esteet? Avoimuus ja rehellisyys voivat auttaa luottamuksen rakentamisessa. Olen täysin samaa mieltä. Läpinäkyvyys on tärkeää. Lisäksi on tärkeää puhua tunteista ja huolista. Kyllä. Sillä tavalla voidaan välttää väärinkäsityksiä. Luottamus vaatii myös haavoittuvuutta, eikö niin? Ehdottomasti. Voi olla pelottavaa päästää joku sisään. Mutta oikein tehtynä se voi johtaa syvempiinkin yhteyksiin. Mielestäni riskin ottaminen kannattaa, kun löydät oikean ihmisen. Ehdottomasti. Luottamus on minkä tahansa vahvan parisuhteen perusta. Yhdessä voimme luoda luottamuksellisen ilmapiirin. Oppitunti 9. Tarjousten metsästys. Katso tätä. Se on myynnissä vain $50. Se on loistava diili. Mikä se tarkalleen ottaen on? Se on laadukas reppu. Täydellinen matkoille. Vau! Olen etsinyt uutta. Kannattaa ehdottomasti harkita. Se näyttää erittäin kestävältä. Kyllä. Arvostan laadukasta reppua. Ja muotoilukin on tyylikäs. Olen samaa mieltä. Voin käyttää sitä sekä työssä että matkustaessa. Pitäisikö meidän tarkistaa, onko heillä muita värejä? Kyllä. Haluaisin nähdä lisää vaihtoehtoja. Jos heillä on sininen, se olisi täydellinen. Mielestäni sininen sopisi sinulle hyvin. Kiitos. Mutta entä sinä? Mistä väristä pidät enemmän? Kalistun klassisen mustan puoleen. Se on ajaton valinta. Se sopii kaikkeen. Kyllä. Lisäksi lika ei näy siinä helposti. Mielestäni sinun todella kannattaa tarttua tähän tarjoukseen. Minä otan sen.
Älkäämme jääkö paitsi. Erinomainen valinta. Kuulostaa win-win-tilanteelta. Odotan innolla sen käyttöä seuraavalla seikkailullamme. Minä myös. Luvassa on mahtavia tarjouksia ja fantastisia matkoja. Oppitunti 10. Kokoontumisen suunnittelu. Mielestäni meidän pitäisi valmistella jotain aktiviteetteja kokoontumista varten. Hyvä pointti. Aktiviteetit voivat pitää kaikki kiinnostuneina. Voimme myös tarjota kaikille terveellisiä välipaloja ja virvokkeita. Ehdottomasti. Terveellisiä vaihtoehtoja arvostetaan aina. Mitä välipaloja mielestäsi olisi hyviä? Entäpä kasvislautaset hummuksen kera? Kuulostaa herkulliselta. Kaikki rakastavat hyvää dippiä. Voisimme myös laittaa mukaan hedelmävartaita. Hieno idea. Ne ovat värikkäitä ja helppoja syödä. Pitäisikö meidän harkita myös joitakin juomavaihtoehtoja? Kyllä. Tuoremehut tai maustettu vesi olisivat virkistäviä. Olen samaa mieltä. On tärkeää pysyä nesteytettynä. Pitäisikö meidän tarjota myös alkoholittomia juomia? Ehdottomasti. Kaikki eivät juo alkoholia, ja on hyvä, että on valinnanvaraa. Olen innoissani siitä, miten tämä kokoontuminen etenee. Minä myös. Siitä tulee hauska ja terveellinen tapahtuma. Viimeistelemme ruokalistan ja aloitamme naposteltavien valmistuksen. Kyllä. En malta odottaa, että näen kaikkien nauttivan ruuasta. Yhdessä luomme lämpimän ja kotoisan tunnelman. Oppitunti 11. Terveelliset välipalat. Nam. Rakastan kasvisten naposteltavaa. Minä myös. Ne ovat niin rapeita ja virkistäviä. Ja nämä ovat uunissa paistettuja, eivät friteerattuja, joten ne ovat terveellisempiä. Juuri niin. Pidän enemmän uunissa paistetuista naposteltavista. Ne maistuvat hyvältä ilman ylimääräisiä öljyjä. Mitä dippikastikkeita mielestäsi meidän pitäisi valmistaa? Mielestäni hummus sopisi täydellisesti kasvisten kanssa. Se on loistava valinta. Se lisää makua ja proteiinia. Lisäksi voisimme tehdä jogurttidipin. Kyllä. Jogurttidippi voi olla mukava, kermainen vaihtoehto. Odotan innolla, millaisia herkkuja näistä tulee. Minä myös. Terveelliset välipalat voivat olla herkullisia ja täyttäviä. Pitäisikö mielestäsi ottaa mukaan muita välipaloja? Ehkä vaihtelua tuomaan täysjyväkeksejä. Loistava idea. Ne täydentäisivät dippikastikkeita mukavasti. Rakastan sitä, miten luomme tasapainoisen välipalavalikoiman. Kyllä. Kyse on hyvästä ruuasta nauttimisesta terveellisesti. En malta odottaa leffailtaa näiden herkkujen parissa. En minäkään. Terveellinen syöminen voi olla hauskaa ja maukasta. Valmistellaan kaikki valmiiksi ja valmistaudutaan esitykseen. Oppitunti 12. Kuntoilutavoitteet. Olen innoissani kuntomatkastamme.
Ehdottomasti. Olen iloinen, että voimme aloittaa tämän yhdessä. Se tekee prosessista niin paljon nautinnollisemman. Kyllä. Voimme motivoida toisiamme pysymään oikealla tiellä. Oletko asettanut itsellesi erityisiä kuntotavoitteita? Haluan parantaa kestävyyttäni ja juosta 5 kilometriä. Se on upea tavoite. Voin auttaa sinua harjoittelemaan sitä varten. Arvostan sitä. Entä sinä? Tavoitteenani on rakentaa voimaa ja parantaa yleistä kuntoani. Hienoa. Voimme sisällyttää voimaharjoittelun rutiiniimme. Kyllä. Uskon, että kardio- ja voimaharjoittelun yhdistäminen on hyödyllistä. Voimme myös seurata edistymistämme pysyäksemme motivoituneina. Hyvä idea. Parannusten näkeminen voi piristää mielialaamme. Pidän päiväkirjaa treeneistämme ja aterioistamme. Täydellistä. Se auttaa meitä pysymään vastuullisina. Ja voimme juhlistaa saavutuksiamme matkan varrella. Tykkään siitä. Palkinnot tekevät matkasta hauskemman. Yhdessä emme ainoastaan edisty, vaan myös tulemme terveemmiksi. Juuri niin. Kohti kuntoseikkailuamme. Oppitunti 13. Uusi harrastus. Itse asiassa olen alkanut kerätä postimerkkejä. Kuulostaa aika mielenkiintoiselta. Miten aloitit? Perin muutaman isoisältäni ja kiehtoi minua. Se on loistava tapa tutustua sukuhistoriaan. Kyllä. Jokainen postimerkki kertoo tarinan eri ajasta ja paikasta. Voin kuvitella. Onko sinulla kokoelmassasi suosikkipostimerkkiä? Niin on. Se on Vintage-leima 1940-luvulta. Kuulostaa arvokkaalta. Mikä tekee siitä erityisen? Sillä on ainutlaatuinen muotoilu ja rikas historia takanaan. Kiehtovaa. Miten löydät uusia postimerkkejä kokoelmaasi? Käyn postimerkkimessuilla ja vierailen paikallisissa kaupoissa. Kuulostaa seikkailulta. Tapaatko muita keräilijöitä? Kyllä. On hienoa jakaa tarinoita ja vinkkejä muiden harrastajien kanssa. Veikkaan, että heillä on mielenkiintoisia oivalluksia. Oletko oppinut jotain yllättävää? Ehdottomasti. Jotkut postimerkit voivat olla tuhansien dollarien arvoisia. Uskomatonta. Minulla ei ollut aavistustakaan. Se on sekoitus historiaa ja taidetta, mikä tekee siitä nautinnollisen. Ymmärrän kyllä, miksi rakastat sitä. Näyttäisitkö minulle kokoelmasi joskus? Haluaisin kovasti. Olisi hienoa jakaa se kanssasi. Oppitunti 14. Terveelliset aamiaisvaihtoehdot. Sekoitan mantelimaitoa ja kauhallisen proteiinijauhetta. Kuulostaa herkulliselta. Haluan ehdottomasti kokeilla sitä. Se on loistava tapa aloittaa päivä energisenä. Olen samaa mieltä. Proteiini pitää kylläisenä ja kylläisenä. Mitä hedelmiä haluat lisätä smoothiesi? Mielestäni banaanit olisivat täydellisiä.
Ne lisäävät makeutta. Loistava valinta. Banaaneista saa myös kaliumia. Pitäisikö lisätä pinaattia ravintoaineiden lisäämiseksi? Ehdottomasti. Pinaatti on loistava lisä. Rakastan sitä, miten monipuolisia smoothiet voivat olla. Kyllä. Voit yhdistellä aineksia mielialaasi sopivaksi. Voisin laittaa sekaan myös marjoja antioksidanttien vuoksi. Se kyllä parantaa makua ja väriä. Pidätkö smoothieista paksuina vai ohuina? Tykkään omastani niin paksusta, että sen voi syödä lusikalla. Tykkään molemmista, mutta taidanpa tänään valita ohuemman. Kuulostaa virkistävältä. Aloitetaan sekoittaminen. Odotan innolla, että pääsen maistamaan luomuksiamme. Tässäpä terveellinen ja herkullinen aamiainen. Oppitunti 15, tyylikästä ostamista. Löysin ihan nurkan takaa mahtavan kaupan. Täydellistä. Mennään sinne ja etsitään minulle täydellinen asu. Olen varma, että näytät upealta missä tahansa valitsetkin. Kiitos. Haluan jotain tyylikästä, mutta mukavaa. Se on hyvä lähestymistapa. Mukavuus on avainasemassa kaikissa asuissa. Olen samaa mieltä. En halua säätää vaatteitani koko yötä. Juuri niin. Onko sinulla mielessäsi jotain tiettyjä värejä? Kalistun johonkin kirkkaaseen, kuten punaiseen tai keltaiseen. Nuo värit saisivat sinut ehdottomasti erottumaan joukosta. Kyllä. Haluan tuntea oloni itsevarmaksi ja energiseksi. Pitäisikö meidän etsiä myös yhteensopivia asusteita? Ehdottomasti. Kaunis kaulakoru tai korvakorut olisivat täydelliset. Näen jo mielessäni kokonaisen lookin. Sinulla on hyvä silmä muodille. Arvostan apuasi. Kiitos. Soppailu on hauskempaa hyvässä seurassa. Olen samaa mieltä. Se tekee kokemuksesta paljon nautinnollisemman. Käydäänpä katsomassa, mitä tuosta kaupasta löytyy. Kyllä. Odotan innolla, että pääsen kokeilemaan joitakin asuja. Yhdessä löydämme sinulle täydellisen lookin. Oppitunti 16, Amelia Earhartin lento. Tiesitkö, että Earhart ja Noonan nousivat ilmaan Uudesta-Gineasta heinäkuun 2. päivänä? Kyllä. Ne lensivät kohti Howlandin saarta. Se oli niin historiallinen lento. Heidän tavoitteenaan oli tehdä ilmailuhistoriaa. Ehdottomasti. Mutta se oli myös melkoisen riskialtista. Tyynimeri on valtava, ja navigointi oli tuolloin haastavaa. Ihailen heidän rohkeuttaan lähteä niin pitkälle matkalle. Minä myös. He olivat todellisia ilmailun pioneereja. Mikä mielestäsi meni pieleen heidän lennon aikana? Teorioita on monia, mutta kukaan ei tiedä varmasti. Se on niin mystistä. Heidän katoamisensa on kiehtonut monia. Mietin, miltä heistä tuntui lähestyessään määränpäätään. Voin kuvitella,
että he olivat samaan aikaan innoissaan, mutta myös hermostuneita. Kyllä. He olivat niin lähellä tavoitteensa saavuttamista. Heidän tarinansa inspiroi edelleen monia aloittelevia lentäjiä. Juuri niin. Se muistuttaa meitä tavoittelemaan unelmiamme riskeistä huolimatta. Arvostan sitä, miten heidän perintönsä elää ilmailuhistoriassa. Sukelletaanpa syvemmälle heidän matkaansa ja opitaan lisää. Oppitunti 17. Globaalien huolenaiheiden keskusteleminen. Olen miettinyt ydinsodan mahdollisuutta. Se on vakava aihe. Mikä sai sinut ajattelemaan näin? Luin artikkelin, jossa käsiteltiin sitä, miten jotkut maat kieltäytyvät neuvottelemasta. Kyllä, olen nähnyt sen myös. Se on vähintäänkin huolestuttavaa. Jotkut johtajat tuntuvat uskovan, että he voivat välttää konfliktit kokonaan. Tuo on vaarallinen ajattelutapa. Ongelman sivuuttaminen ei poista sitä. Juuri niin. Älykkäät yritykset keskustella näistä asioista ovat välttämättömiä. Avoin vuoropuhelu voisi auttaa lieventämään jännitteitä maiden välillä. Mutta kun toinen osapuoli kieltäytyy yhteistyöstä, se vaikeuttaa asioita. Kyllä. Se luo pelon ja epäluottamuksen kierteen. Mietin, miten voisimme kannustaa enemmän viestintään. Ehkä kansainvälisillä järjestöillä voisi olla suurempi rooli. Hyvä idea. Ne voivat helpottaa keskusteluja. Mutta se vaatii kaikkien osapuolten tahtoa. Totta. Ilman sitä edistyminen on hidasta. On turhauttavaa ajatella mahdollisia seurauksia. Kyllä. Meidän on puolustettava rauhaa ja ymmärrystä. Yhdessä voimme lisätä tietoisuutta näistä kriittisistä ongelmista. Olen samaa mieltä. Jokainen keskustelu voi edistää parempaa tulevaisuutta. Oppitunti 18. Elokuvakatselukokemukset. Se on totta. Elokuvien katselu voi olla todella nautinnollinen kokemus. Kuinka kauan katselukerrat teillä yleensä kestivät? Se riippuu elokuvasta, mutta yleensä varaan siihen 2 tuntia. Kuulostaa järkevältä. Yritän tehdä samoin, etenkin pidempien elokuvien kohdalla. Huomaan, että suunnittelu auttaa minua pysymään läsnä ilman keskeytyksiä. Kyllä. Sillä tavalla on helpompi uppoutua tarinaan. Yritätkö katsoa enemmän elokuvia tässä kuussa? Niin olen. Haluan tutustua eri genreihin ja ohjaajiin. Loistava idea. Vaihtelu pitää asiat mielenkiintoisina. Mistä genrestä pidät eniten? Rakastan dokumentteja. Ne ovat sekä informatiivisia että mukaansa tempaavia. Minäkin nautin niistä. Ne usein avaavat silmäni uusille näkökulmille. Onko sinulla suosikkidokumenttia, jota suosittelisit? Kyllä. 13 luokka on vaikuttava tutkimus rodusta Amerikassa. Olen kuullut tuosta. Lisään sen ehdottomasti listalleni. Entä sinä? Onko mielestäsi jotain elokuvia,
joita minun pitäisi katsoa. Suosittelen kirjaa Sosiaalinen dilemma. Se herättää ajatuksia. Tarkistan sen. Kiitos ehdotuksesta. Suunnitellaan pian leffailla, jossa jaamme suosikkimme.